Ja meillä on kaksi osallistujaa, eli ja kovana kilpailijana Krista Karpala. Heidän tehtävänä on kuljettaa nopeasti, aivan kuten EOL Express. Ja kun he ovat valmiina, he kahteen kertaan kiertävät tötsä ja maali on EOL Express-lippujen välillä. Ovatko pelaajat valmiina? Ja pientä kannustusta. Ja lähtövalkaus nyt. Ja ensimmäinen kierros on mennyt hieman edellä, mutta vielä on mahdollisuus, että toinen kierros lähtee. Ja vielä loppuun saakka. Ja suuren aplodit ja voittajana se pystyy maaliin. Kristian. No miltä se tuntuu? Kivalta. Oliko kova odottaa? No, tuli vähän hämmästys. Jos pitää paikkaansa, niin juuri äsken olitte pelaamassa Metsisokker Cupissa. Kyllä. Ja siellä on pelitöntä. Ja pyydetään vielä tähän tiede. Eero, no, miltä sinun se tuntuu? Oliko tiukka kisa? Ja nyt on, mitä sieltä päivä vielä? Ja sieltä onneksi olkoon ja suuret aplodit molemmille pojille. Ja vielä Express tulee jakamaan vielä, eli keineiden kahden tulee jakamaan vielä palkinnot. Elikkä pojat saavat sekä tämmöinen pallon kassin että pallon otana. Kiitos Markus ja onneksi olkoon voittajat. DHL Express kuljettaa myös tämän ottelun pelipallot ja yleensäkin Interin kotiotteluissa pelipallot paikan päälle. Tänään DHL Express palkitsee myös parhaan pelaajan DHL lahjakortilla.